Tervetuloa seuraamaan Suomen ykkösmediaa SAT-uutisia, jossa uutiset ovat ajankohtaisia ja toimittavat ovat tuoreita. Mitkä on fiilikset kilpailut? Haistava, Gisa. Ottakaa nyt saadaan ne nimet siellä lähetyksessä oikein. Oikeesti! Kattooks joku muka tätä? Ei kyllä monta odottaa tätä enää sun kasvua. Otetaan nyt ihan rauhallisesti vaan. Enää sinä et hakkuun, kun olet komea mies. Ei jumala!